morjens vaan kaikille, ketkä on taas uuden videon pariin eksynyt. Nyt olisi taas vlogia pitkästä aikaa, vaikka taisin viime videossa muistaakseni luvata, että koitan joka viikko saada videon ulos, mutta tossa oli vähän kaikenlaista. Reilu viikko sitten menin naimisiin ja nyt viime viikonloppuun oli SM ja sitten siinä viikollakin oli vähän sitten kaikkea härdelliä sun muuta, niin en mä sitten rupenut väkisin sitä tekemään, mutta nyt on taas aikaa, joten nyt palataan taas kameran ääreen. Joo, viikonloppuna ajettiin kauden eka SM ja lyhyesti fiiliksiä siitä. Ihan kohtalainen päivä, että sellaiset muutamat asiat jäi siellä tärsyttää, mitkä olisi voinut mennä paremmin. Et paljon kaatumisia, mitä tapahtui monelle muullekin, mutta mut voitte käydä katsoa paremman kisaraportin mun Facebook-sivulta ja sen linkit löydätte tuolta alhaalta. Mutta tänään olisi luvassa myös vähän spoorin aukaisuun. Lähdetään aukaisemaan spooria tonne Urajärvelle, eli se on Päitsillä lauantain kakkospätkä, joo. Ja mennään tekemään sinne vähän spooria, koska tällä hetkellä lunta on satanut sen verran, niin tuntuu, että monessa paikkaa toi lumi on nyt vähän tukkinut noi spoorit, niin katsotaan saadaanko sieltä ees auki spooria, siellä on muutama paha mähki. Mut mä otan teidät mukaan tänään ja katsotaan millainen spoorin aukaisupäivä meillä on. En tiedä kuinka hyvin te kuulette, mulla on GoPron oma mikki, joten kaikki tuuli ja kaikki saattaa ottaa tohon, mut joo, mä oon avannut ehkä 1/3 tästä reitistä ja pyörä on tällä hetkellä siinä. Oli äsken ihan sikavaikea mäki tosta, siis toi on ajettu tällaisella telamönkkärillä, mutta se on kuitenkin niinku ihan pehmeä vielä sieltä alta, että se on niinku tamppaantunut tiettyyn pisteeseen asti, mut sit se on ihan pehmeetä, niin se on ihan älyttävä pettävä, kun pääsee hyvällä vauhdilla menee tuot koko ajan, niin se menee hyvin, mutta sit kun vauhti tökkää, niin se syö niin paljon tuot lunta sieltä, että se alkaa swingistä kantamaan, niin hankala. Mut joo, katsotaan.
Nyt mä oon ollut joku reilu 10 minuuttia tällä reitillä ja mulla keitti pyörä, niin sen takia mä pidän taukoa, mut joo. Tämä nyppylä, no nyt mulla on tää ihan laajimmalla kuvakulmalla, joten se ei näytä pahalta, mutta se oli erittäin paha. Mut kohta sieltä tulee muut avaajat, niin katsotaan miten ne selvii tästä mäestä. Niin, eka kierros ajettu ja mä en tiedä miten tää edelleen kuuluu, mä jaksan tätä mikrofonia tähän säätää, mut joo, aika mielenkiintoinen eka kierros. Meillä kesti vaan 37 minuuttia, tollain normaalisti 8-9 minuutin pätkä, niin ja pohja-aikoi hivellään tässä koko ajan. Joo, nyt me lähdetään ajan vielä toinen kierros ja katsotaan, se pettää aika pahasti, et tossa ekana kun pääsee menee, se menee pinnalla hyvin, mut sit se pettää heti kun mä tulin tossa lopussa toisena, niin että täytyy katsoa millaista se on. Ei se varmaan yhtään se helpompaa vielä ole. Että katsotaan, eiköhän siellä taas tilanteet tuu. Päivän pulkassa ja olihan siinä homma avata se spoori, että kyllä siinä sai ihan touhuta, että sieltä pääsi pyörän välillä läpi, että hetkittäin kun pysähtyi sinne ja lähti liikenteeseen, niin saman tien oli jumissa, että se rupesi se pyörä kaivaa sinne, että vaikka se oli tampattu jollain telamönkkärillä, niin silti sinne oli jäänyt varmaan sellainen reilu 30 senttiä niin kuin sellaista lunta, mikä sitä alkoi pettämään, että ekana kun mä ajoin sen ekan kierroksen, niin se pinta oli hyvä, kova, siitä pääsi vaan rullaa läpi koko reitin, mutta sitten noin viimeiset kierrokset, niin se hajosi se pinta kokonaan, niin se veti ihan sieltä maata myöten melkein, niin tosi, saa nähdä millainen siitä nyt sitten tulee siitä spoorista, että
Sä nähdään nyt millaisia spooreja tulee, kun se on kuitenkin, ei ole sellaisia selkeitä jalkaspooreja tai muita. Toivottavasti siitä tulee hyvä. Se oli yhä vähän hankala, kun se kuului tosiaan niin syvältä, niin se alkoi pyörää hirveästi kampea ylöspäin, ettei saanut niin kuin kunnolla kallistettua. Mutta jos sinne jossain kohtaa saisi vähän enemmän pyöriä ajamaan, niin se varmasti paranee. Niin. Mutta tää oli tällainen spoorinaukaisupäivä ja tällainen video, että katsotaan, koitetaan taas ottaa kameraa mukaan, kun nyt on vähän vähemmän ehkä kisoja tossa tiedossa, että varmaan seuraavat on sit mulla SM:t, ellei nyt innostu lähteä johonkin tossa välissä. Mutta ei mitään, me palataan taas seuraavassa videossa. Se on moro! Sisko kattoo, kun veli syö.